No niin, hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Ja tässä niin kuin yhteiskunnassa ja elämässä usein käy, niin tässäkin jutussa tapahtuu nyt ohjelman muutos, eli näitä pätkiä yritetään aika radikaalisti lyhentää. Tämän elokuvan ohjaaja Antti Repe Vaalikivi sanoi minulle, että tässä muutaman 10 sekuntiin päästä, ja siitä seuraakin, että tämä mun viikko-ohjelma julkaistaan kirjallisessa muodossa Varsinais-Suomen liiton sivuilla, ja me ehkä käsittelemme vain yhtä asiaa tässä pätkässä. Tällä kertaa se on napattu viikko-ohjelmasta sillä tavalla, että tänään on Varsinais-Suomen liiton ja Satakuntaliiton yhteistapaaminen meidän hallitusten puheenjohtajien johdolla. Varsinais-Suomi ja Satakuntahan on tämmöinen maakuntapari. Meillä on monta yhteistä asiaa. Ennen kaikkea tämä tuleva maakuntauudistus meidän täytyy tehdä hyvässä yhteistyössä. Meillä on yhteinen yliopiston keskussairaala. Siihen vielä kolmantena maakuntana liittyy ruotsinkielinen Pohjanmaa. Kasitie lähtee täältä meiltä, se vie Poriin. Ja ammattikorkeakoulumaailmaan liittyy yhteistyöhankkeita. Ja varmasti myöskin merialuesuunnitteluun esimerkiksi. Tällä vaan haluan korostaa sitä, että kun maakuntauudistus tulee, niin ei näistä maakunnista mitään semmoisia toimielimiä tule, että ne yksin porskuttavat menemään. Jokaisella pitää olla hyviä kavereita. Meidän läheisin kaveri tässä ihan vieressä on Satakunta. Hyvää viikkoa kaikille!